No mun täällä jo alle vuodessa ja mä ajattelin mun täällä saattaa pajas redan den uppe Smervånas. Ja täällä kun kouluto istun Smervån väski toppelan ja mun on redan kuodis ja täällä museessa mi vältti muu vuosta matkare. Ja sus oli piikävel rannan mili njänjämloja ja puoris. Aina kun mi anta oruimet tälle vanhaikä, siis te vähän takkar unna aistun puurida ja parasta loppes Smervånjärkas. Ja aina kun oltiin jakso mun on haukus manus riekalan. No että tän mi jaksa teuske te joudimme tiekko aistun kahtabelle. Ja tällä lei kuohtajalla mun on tossa tän. Teuske ellulle jo mannan tälle mille mä niiltä sä päätimme tälle tässä. Ja tänä min ähtihän tän Smervånjärksti huikuhuta tän lävelän tästä läven varrasi rätki herkki ja mis lävi Smervånjärks meikittä jos häikä ei tekalkaimme tuolla puhtua kun äskas kuhtan järkiä nielu. Tän herkki jourahteli. No skielan Karasjos sattan bevatsan skola, aufsijai ja det vastaan no ska Karasjosta kalli ena satte imis iljan tänä ikä alkskoten mun aistunko innovasin skooli jälkeen mis iljan mihkiä täällä läpi millä me horrut millä me aistun orru olmuiluhtunumat minä ja Jussin ikäkä tän talvimiormet kokte talve koitas. Ja det oruimme tän kuekte talvi toppe annasta tippä Peskenjärka vuulopelti. Ja det oruimme tän Peskenjärkas mai tän aistun tälle kemijuhan tallulla ja jo pirhelle tallulla. Ja mis isät tän etsemme talloutel viidaloi tsiedjas mullekin jo loija ja poristelle. No että tän mun on tällä on mullekin mihän oruimme tappe kuodis. Näin mihin lämmätän tällä on munin nämä skoulasta pan mi lämmä salchus aina jana aibe voroi salchus. No täällä vuorohtelmis. No täsken kun mun skouli jälkeen mun vältsin nämä sattin täsken internähti ja oftia ja loppe vältsin internät. No tämän mun innakal mä ite väshän internätä tiljoudun mun mielestä nuupuolelle nimikieli. No läpi muhtuna lohkaat kalta hiljansa tillinä muu kuautu iljankaan kuassienia. No kala vara Oulussa mielessä. Mä le. No kala sihkari Oulussa käydä. Näin, nää kun nää mun innakoilla. Ja vaikka oli teuskin lahmaita ja kun mun pohti skouli. Musta liike oppastoruoppa ja musta liike lähti etsemme siitä, kun ei mennä tää Älhiön Joonas, Äilin, Älhiön Niljas. Ja tämä lekki on vaatsan skoulun mun pohtin tohkun. Tämän lekki on hirma torpuu maittain mun ja ei mun kuin pääsiäänä mihkiä skoulun toppakalta tahpauisoskin. Mutta tosi jokta fierämä on leksmehtä noudelta. Naalan mun tällän aistun vahjasattan ja männä vuohtelemäsen Smervånasta Smervån skaittis ja mistä mihän ne muahtihan tästä automus hyhtää aistun tsekkirjassa. Ja kirjakäsi tsekkirjat. Ja det är min kranja äilenika. Där fast tjaktja den rahkaina tsekkien hyhtä. Ja det ska den rahka että miehen mä jo aipaslahkalatja na äilin. Että katsoskillekin folkkiin mutta mua neli hujuuripi folkas että te muukalin tehtävänä att tällä on folkkia pannut. Ja ska man göra on sanonut sitten että mun tanan teitä eno puhkaita. No että mun tällä ismen vommana on lekki teus mun lekkin eno ja se puhkaita.
Ja det olisikin maailma äilinen tai vähäilinen ja huujoht. Maailma puksa ja väiti. Jo ehkä seislim. Ja det olisikin tähli munnustelma, että stohkussa meillä jo, sai jo päivällä stohkussa. Ihan lähkäjä, että minne hihtää kaskas iljanäinen jäljellä mehtässä. Tällä oli alle lahka. No, että minä jääkällä, kun mä jo tehdään majahti, kun tämä äilin lihkä, ja mummonan tohko, ja just äilin lihkä outa, että tapahtavasti tuohko mun lihkä. No, ja det olisikin mun tehdä, että tämä oli tehdä chorvi. Tämä olisikin meille tappin mehtästä tämän johkiin chorvi, ja heidän matala saravaa chorvi, puolaakaan pohtui chorvis. Ja mun oli jo ellu, kun den stauhu, koska tämä oli muu ellu ja äidinä ellu. Ja mähtelin hunni. Tässä oli vain maantti chorvuilla päidinä servissä. Ja tämä olisikin, että oli päiväläis parakku, ja mä itse, jos mä munnan lihkan, ja mummonan äilälussa. Atan nuka vetpaat tjana että täällä tuus mänkä ihtä muu ellu. Det olisikin näitä kalata tjana, että on manne elluinen kehtä. Ja mä tietenkin soit muhtuun vähemmän päälle, kun te chorvia, niin mä eikä toutemme puhua chorvia, että makkaan. Tämä oli yhäkki chorvia, kun tällä. Näitä kalata. Ja mä olen tällä lohkeen. Täällä mä kalkalikin valikin määräkkäni. Nämä määräkkäni, no te tjaatnat herkkiähän se. No det olisikin mun suohpan olisikin. No oli tjaatnat vallistuolla saravaa chorvia. Tai koulusti mangai vihta velvo kuhta manjalle. Ja det valikin tie komento tämän luetteleivos ja det olisikin tätä hallilossa. Tämä hirma ja nämä aika raitstalle. Ja ne häili niitä, oli huidekkärä. Vaikka aistun piesään muut niin karru vielä vähän mikä otske muunin piesä ja niille moskar muunin tuostaan karru houta kun keinalla lohko vieläkään tehkään te vaikka toppe karru mä tei tuollis herkin ja tarvani muoraita ja no muut eli mun päivä varku kiittää tässä pohti jo ne päiviin varku ja tätä lipi vasta kanssa tai noussasta teki juorpiika no eli jo aistun outalahkaitu fasta, siitä lahka, että me tiedämme, jo ehkä on nuppilihkä, no, hän pohti, että hän tuossa oinu hiihtä jo manka pohti. Mä puhuin tästä jäljellä. No, mä olet varra kuulla, no varra viiraa ja sälkkiä kittä, tämä oli aistun kittä. Mä olet äidin ja mä olet jo mä ajattelin, että nämä on jo aihepäivillä harjoilla juokseissa. Tällä männän, tällä nuoran. Mä saan vielä täältä, mutta täällä kallan te musettiin, että te munnussettiin lähkäi vähän tuu kaska. En saa outalla nuirma puolesta. No mä käyn jäädä stuokkama hölläälekin vissä. No det olisikin täli että kuollepyytön ja tälsmervun joosti, ja sitten hän läpi väjä voisikin manolu ja munnekin hui kuollepyytäs. Ja täli ja muuan mä jäilin, että hiljan den kuollepyytön, hiljan kuostien kuollepyytön. No että mun läpi saat välti piikkaa ja volkaan tohku muiskin joo pyytsit. Ja mun se hui, tälläkin kuekti piikkaa, eli äst hänteelle rohki ja täbekääri. Ja tälläkä piikkaa mutta täbekäärin vähän skermaan on. Musta sitä hiljennut falli. Mun läpi juokkaluudan puolella tämän piikkaa. Mun heillä oli mun. Ja mun tällä musan tiekkästä, kun mun lähellä ei ole mahkia ruudella. Mutta tällä just joten istun muorasrähkään ähti liekkästä. Ja tämä olisikin tässä löysy siima ja tällä voikka. Ja tämä lappan jouvasin, tämän muiskin jos le hui ollut tämä, mutta lämmanna pyytiin. Ja tämä olisikin tämän ellällä tappin, mun tällä pyyttäni. Ja tohpii tällä mun liukkinen täpämanna sen rulli joku voikti. Edellisellä tapauksessa tämän kuoli koosta tällä kuulla. Tämä oli niin pehkiä kuulla koko pääntä kuoli.
mutta että kalon kun te pohti tuskin na hirma mun slida ko huidakka minst oulakka okta tuolla pakelikki huidakka taas meillä me chollet te kuuli ja te kuultiin tässä tai choli no kalkai skiran tai jokare no kalkai saaba ma jälki fasen pukuli kotti tali hirma tän alkai melas ja ne juodet ne mun läinä elle haattu pieli vaikka mä natkalla rahva pieli kuappe natkalla ja katelskirja hirma natkalla hui aistun soomaa tehtä no te ja okti millä maittaa tällä mä elle tällä muun jäilin ja elle ne millä tappetaan vaatsi mitä uskin eppelä vähän tohkolla mulla päältä ei kostaan mistä tahtaa täällä uhlekki Alokta äijä Mirvan äijä Nils Mirvangalla liitas täällä ulias vähän muulopelti. Ja täällä läpi kilpi puuli. Ja det uskin att han tietti ehte niin kanske puhkat ihte että jo läimman vasti puuli. Ja det saattaa lähkä ja mun uskin lävin tohku mä manna tällä muoppa man vasti puuli. Omana tohuja, mutta tällä hetkellä tämän jätän käydä, että hänen niin tälle muu käimi. Tällä mun jätti unnapuutehaksi ja joulun jälkeen tällekin. Ja tämä mun muhtin lämpöhorran tai puhuihin. Ja tämä puhtauskin häilimme. Ja eikä tuon smähkä. No jatkalla ja aippas nälkä. No koostat. Ja tämä ei tehtä. No mun te muistan koostaa. Tällä millä tällä kalmalit ne vuolikki. Ja se teive elle meitä kun luottaa tässäkin järjellä koska mä olin nohkomaan min tohko pulus. No se mi vuolikki täällä. Tämä vuolikki täällä mikällä tän lähkä ja että ne misähti niin ei vara aatte nielkal mihki bo mi färttä tälle suolalit. No fanno mihkal suola. Mihkal toppe maana me ja ai mä tää huipua uti. No että ei ikalka Histän joukoin, näitä klassoin, ja kunjak. No mikä viitti, me hallo lopuli. Täällä miskalla tän päivän siehkai mai kamna me toppia vältimme taija. Ja se joikkaista siehkalla. Näältä katoskin tän, että nämä jakalailin tehty, että nämä jakalailin suolaan. Ellehän ja miljoonia, hiteellä pona, tiedättä pona siellä. No puhuttiin ja puhuttiin siehkaan tohkon ruokto. Pia ei piäyttänyt. No äsken pidähän niin jäädä nakostiin. No äilin ja tehtiin millä tämän mirvahätkäs kettis veitset. No mä olin suolaan. No ei mitään välttiin mitään. No te usken näitä kalas pidähän. No tällä suolaan. Täällä olles vaihto tohkoon. No kun nämä reppiin luusa ja ne luusa, että tässä on tiukkoilla tällä suoraan puhuihin jopa. No lähtekään teoskin näiltäkään ellekään satteita, jotka päikkiäs pidetään ellekään manna mirvan näitä ja addi tai puhuihin. Mirvan näitä katsoisikin. Ja olikin maailma, min munnuma ja olikin maailma annettu helpoa. Ja mä maana mennä siehkaan. Mä myös kiinnoilta, että tohkan puolespäältä kuului. Ja ei olekaan. No joo, nämä on tolpun. No tässä on tehty, kun mä olin antiikille. Mutta ne oli hirmaat. No, tällekin tehty. Tällekin tehty. Eli tehty kuellipyytin ja tehty tjarivestuahkan. Ja Mikällä on tänäänkin, millä mä jo touttamme sarvaa chorvia. Eli mä itse jos mun kamnan chorvi toppe mehtis ja aina tehdä äilenikä sarvaa chorvia. Tämä on munin välttäinen, mutta tehtiin, jos mun tämän välttää mun riivahan vajoista. Tämä välttii valokkoista, mä ehtin, kun säilin siinä sarvaa chorvia. No, lakka toutta. Hiljan näykki i vähän. No, että mä läimme niekalla, että jos mä tää sarvaa chorvia äsken, tai mä kal välttäin, että he häijättiin te chorvia. Mutta ei nielän läykki, että mä ja just tohki välttää tämän astun tähäs min sarvaa chorvia. Toutamme sarvaa, että tälle tässäkin niitä jo jaksaa muhtun, että hän ja käskeä olikin herkkissä, että tämän nulppi käärä tässäkin.
Ja te käy, ne chorbi väntselä miehtis. Ja tai touta päätti kuulla. Joo, tahkalle lämme touta tei. Herkki chorbi äikä touta. Mä herkkaan ja mä pari näkään pari saa läykkiin lähes kanulle. Tai mä touta meillä hiljan läykkiin. Jos mä käyn niin äidin herkki chorbi hiljan läykkiin välttik. Tällä hiljan lähkää mun liivaan. Mä saatiin jos muistelkin din herkki chorvilla ties. Nämä manna vetstelus. Yksi lehti tälle puolesta toutan. No joo, no katsotaan, niitä lähkää. No tänne herkki mitauttamme paijin, mihin tautamme puolta. Niin tällän, ja tänne aistun nimihän niitä herkkiä voimia ja mihin tällekin muhtuna muunaamaan herkkiä ja tällekin puolta. Tämä liian lähkää, että ne tällänkaan mihki ja tälle muistan tälle on aistun täällä, kun oppe saltjus, mistä ne kuhti loppen. Saltjäätsähältä. Ja tällähän leikki mistä niitä helluta, tällä joskin lahkaa kuoli maita. Ja tällä vedän, missä leikki muadde takkar skiljopohtu. Tällä kommi skiljopohtu. Tällä tekkar puhuttu mi hui tässä sältä, aistun mierra sältä ja tällä ei voi lähti lohka mun ja nakamanna. Kun te pohtu sitä skiljopohtu, manna holkus kuutja. Tämä kuutja hirmaat porre. No olisikin musta liiväkin riikkoon, että täältä pohti siljopohti viehkaiden horkus. Maassa lahkaalikin tässä siljopohti. No tässä leikki jo härjänä, missä leikki määnkä, tässä leikki voisi, muistaa, että oli jokta lois härki, mihin voisi härkiin ja puhuta. Ja tämä huopai ja lävit iidestöppön äloluhti puolikin tuossa kuolelus, tuossa siljo, no ei siljo. Tässä ei ole siljo här, ei siljo luosta, ei namma ja ei ole. Tämä lekkiden lähkä. Täällä tuotaan näikki tästä fuurapohtut. No joo. No, että tästä kaltaan, jota leikki maittaa, kun ei ole luhte mun maananta, että kutsasta pohtusta siljopohtusta, kun pirra muu jo jorritaan. Ja hän taittiin täpsänä, missä liian roseja ja härkimin. Tässä ei täpsän suohpan, tämä on ne kutsa ja pohti joku ja tälle tohpitsäävi. No, tällä äipsloijista se ketät. Tällä leikkiä ja tällä läilohti iemiloijille, no että liianpa tämmä. Tällä aistun sattuus, jolla semmoinen näkää äipsloijispohtut. Mutta nulla ahka tälle ei pohtu ja ei ollut johtläkkä, että ei paajilla ravis. No joo, no tämän tällä niin tällaiskin mihän joudimme, että niin maittaa jo mihin joudimme. Ihan tällä tiennä mihän lemmähtän kolta joudimme, että tänne mistä mihän muimme herkki on tämän äälomanjes jo. Että niitä raitolas mali masadu voi häikkiä tällaiskin. No että mihän kalaimme, mihän tällaiskin tämän lävit alle raitto, kun kiitaa puolikin. Ja kiitos tänne maittain mistä ja miikalka mistä me jokkats härikkiin muista mailema tälle mutta en mun on hujun niin voisi tälle mitä johti minä lähden chatnan tällä mun jo muu härikki ja mä restinin ja mun missä että aistun vuotin kerrassa nukalle. No että mun on sitä raito kerrassa, koska mä tjohkain kohta. Ja tämä oli tämä härkki, ja tämä oli mä maimme lotja härkki. Ja oli nuläihki, kun aistun tämän ellumanna, kun mä sattelin en manna toske. Restin saattaa viehkaa puhta ja Antti hen pahtiin vain jolkkaasta vähän. Mun onni mun olisikin heistä läpi vasta kallussa. Ja tämän saattaa vette passeen ja ne passat just pahtsa vette vuodettiin. Eli liian liekkäin ja hiljan tällän takkään mihin. Fjällade jostun koseen. Det räcker ju skedras att alla. Joo, no leikki muhtuna kalmaittai tänne riekkaan jo. Näillä on ajanas näillä raito kerrassa, tällä lohkin kerrassa ja vuottiin kerrassa. No tällä leikki ja tänne ja maittai että kun kerrassa että ne hui pahaa jos mä mihtolla vailla hui pahaa vuotti härkkiin julkiin jäikälle hirmaa nöijällä maittai ja päässehatte ikallekaan ja kierasti sitä kelekään. No mitä jäi hos vuotti riaan ja kerrassa?
No niitä olisikin tämän lähkä, että keedesli sähtiin manna, on kallikin istun pellisesti, on kallikin naullis on musta katsoisikin kes jolkilla kohte päälle, että sähtiin niistä yhden, mutta minä määnä, että kalli huipaa tämän, no mihtolova. No tällä lävitään maittain rähkä, tämä oli hirveän rähkä, että olisikin tie maittain, tämä oli vaavulluslekkiä, tämä oli en rähkä, tämän keedessis kalka jakka alle stora päätti ja läytsi, no sitä kalka mahkatu bremst. Just tämän, kun alla ne väärävuodella, tämä rähkä, eikä vaavullu, tällä vertiin rähkä. No täällä puhua jauhkan, niin täällä ei ole itse edemmin vaululla. No täällä puhuttiin jauhkan. No lekko jätellekin vaan lekkä tiivkaa ja pierdus ja... No joo, tänne maittaa, tänne olisikin nuorra vuonna. Munin tänne lämmössä. Tänne nuorra vuonna, tänne joula voitti, tai Anmajon tai Päätni, jonka oli tiukka herkki. Ja tänne herma. Ja ne maittaa aistui, kun muusvalkka, te kalkkai mai tiukkaa ja den lahka. Ja niissä on ollut mun ikäluokan? Tämä hiljan, tämä oli tämän lahka, että Anmajon musta oli tiukka herkki. Nappa lekko ikään, jos kun on niellä, jos maks pahtaa muhtin, ja mä saan tähän, jos lähdin lähtäisi luonuihin tiivkaleihin pitää. No, en tämän muistanut sihkän, mutta tämän mun muistan tämän aistunto, kun läpi pahti tämän joulavoitti. Ne hirmaa tällä läpi pahtan ja tämän nuorasta, että tälle lousvoitti ja elankan räitty, ja tällä ei kielevuohan, tämä oli hirmaa. Tällaiskin läpi, kun te puhtana, niin siitä on puhut. On jämmä läpi, että tjahkan, että nuorasta täällä puhkaa, tai jo tiekko vuulus, mä noin täpälle. Ja tiekko teppä tjahka, ja tiestä sieltä kielevuulus, kun marakkani. Käs puoremus vuojan. Eli hirmaat, ne maittajat. No just mä aistun miin siitä, skohtan jär herkkiä, eli puoremus vuojan. No ei takalpuasti, mutta ne jätsä ja ne huijaamme, tiedimme maittajat huijouluun käyn näin vuorevuojan ja tajuu niillä näyhki paljon kilvalitan. No oli tämän lahkaja, mutta hiljan teoskin tämän lahkaja, no mihkiä preemien, mutta oli perätään, että alkalahan skohtan jär varihtaa, katasta hän johtaa kannaa. No mä jo alle jo ikälässä. No, ei mä uskota tämän millään, mutta mun on tälle jo ahpan jo eikä tälle uunalin, tälle min rohtuska oli ääni, tälle hirmaa, tämän striankista oli aistun tälle kristallisolmussa, tai hiljanka, tai lohtia, li, tai atjungol. Mutta tämä lävä muu ähti, tämä lävä manna tässä, ja huijamma ne kästis mervon. Ne liekku ränti, jos tällä lävä edes puhutalti toppel rähkala äissai lienka ja toppel lävä joikkadi huijamma edes joikki. Ja mun on tällä rahpan joikka ja tällä lävä joikka. Ja tällä lävä dokumaana tämän lävältä muuvilpelä äskänti ja tävä oli hirma joikalla. Tämä olisikin mun on teilluoti, tämä olisikin tälle taikkuun ahpan ja nuotelle älkään joikä ja vastaan tähkuu tämän muu appa, että se tuolla, että tämä läpi joikä, että mimanna jää riipiyyti ja tälle hirmaa luoti joikä, mutta sillä, että olisikin ja tänne sottajan lähkä ja tällähän leidän lähkä ja tällähän aistun puhkaa mähteluutiin joikä ja tatja puhkajan luhti malliin. No, mutta ikävin roftu, ei ole roftu, mä en tiedä, että iäkä jo ei. No leidän lähkä ja täli aistun tien lähkä, no lähän lekiä ja uskamaita ja joikaan iljänere juhkaan olmassa. Ja niitä olisikin huijamma, kun kuhtelin juhkaan, tatka joikkaa. Ja no, tatka joikkaa stovuus maita ja silläin että leidän lähkä ja sitten on kristallisvuodessa liian lähkä,
joikka hielkäri juhkanommus. Mutta ne tänkä liian, kun minä vähän oppilin piessämme koel, että estouusta pongalatsi joulukuun joikka nuolu häli. No joo. No, mun kuulin tuolla leikten joikan konsertista muistelit, ofta luodi pirrami pohtii ja ofta ilkarista ahusa hanjel. No lähdetään lähkäi miehen tänne lähymetieskuote. Tälle jämmis voisi äiti opanas. No leikkikal vähän, mutta tälle ja kuolte tjakja mi testan smervonas muoskista läimme millä me kuoluhti ja se millä luihti ja teko läimme luihti. Täli koteluhti me teko rasta de lävittu so maats viidas kuulas valikin elomelta skaitettä patille. Resta olmo pohte vältte lästäbille ja vuotti vältte tohkuudan okselva jeko. Tohkuulekin lästäbillen ja allahan lekki puhut. Allahan lekki puhut emillä ja määnä puolekin vaarus nyt tälle hirmu. Ja te läimme kun te pohtivat kun te on hellu pohjokko ja te saanaimme herkkiitos. Ja tällainen den tjaustalle tällainen millä loihtimin ja millä viidas kalkat puolikin skaitötervat. Tällä Muunlän ja Äilintä ja Älihön Johonas ja Tävve ja Käremäät. Ja tästä manne piljan tohko vuodittiin tässä jälluupahtaa tohko härkichatnan chokma julinammas. Toppe lahkalan. Nada, te mille vulkimetoskin. Nämä ei hentällä mahkies kohtuuden, hentällä mahkies. No täällä ei tän missä liikkee koulup Maria ja koulup Mahjerkki. Nämä käälävuodoskin, missä lämpuja. Nämä vulkimetoskin. Alkuska liitän, mieltä nuorra, mieltä nielun ja alkuska lähtän Tävve ja varalli Äilin alkuska tämän raitoros. Ja ne nielun ohaltat. Ja te pohdimme tohko tämän no joittaimme jo tohko autos skaitettu, että tohko on skaittiärkäyttäjä. Täällä mikällä täällä mieltä vahtaan tässä ja joittaimme tuossa skaittieroivusi. No minä olen että ellulle jo haladas, näillä kalle hietsama joppe puhka. No mutta mikä on että mi vois se mi lämvet joku skaittierkäyttäjä joku aistun sieltä, mi joku manna ja lämvet joku itse. Det kallar att den är uppe den tavas röftulot no hirka jo autal ides. Nää olisikin mieltä albuimme tohkuna, että kalle nää monen musta joukkosta albuimme tohkuna alkaja. Nää mikä maana me tohko läpi ja nää olisikin läpi no mieltä teos määrästi mehän nuohan min ohkaimet. Ja tällä rehkenasti mehän tänä iältä hellu jouttakalla autalko päivinä ne uskin että kala mikä kuote liihkaimehkalle no mikä liihkatan arra täbessä lähellä viida neljä viida eikä liihkaka ja hoikipa ja joikään no tiilkan ko ietel uudikalan kuote liih no täältä kala ja sirmalan no millä kullamait ja no täältä kala mikä liihkana no täältä kala alkaa joonosko mä ajattelin, että Käremähti, mä ajattelin, että raitolats täällä. Mä en jos tämän lämmu näitti ja puhti karrati riekan ja puhti. No tätä usketa, onosko sitä vatseli päille, niin huijalla. No tämmöistä kalme mä annan jolle kokkaan oivusin. No vähän monilla, vahtaa piäipä olles varta. Ja te kuotte toppe, onostella mä annan huijatohko nuortista, pykittas käytöttää äitti sisällä. Ja täällä oppan skaittier tappe aistun nuorta kähtsin tän jäyli. Te voi mä usta joukma, te on aina kiihkaris. Ahte täältähän ruollaan vuolikke tohkan tän jäyli, täällä jiikkunta jäyli ja vähällä muhtaan vielä. Te vuolikke muatte pohtu tohkan jäylällä ja täällä on tällä njärkalla iätä nukuhki tohko. No te uske täältä kalle.
aina natkan manna kohti. Näyttäkään sieltä Joonas jähti. Ja hänkin hauski ja siellä ei pietleen. Ja aina kun te hänkin pietleen siellä ei. Tällä ellu aistun liikasti ja pulkkiin puhut. Ja poli nylkä jäyräi. Näitä uske kohpoli puhellu. Näitä katoittekin. Näitä hiljaa eikä ole siellä toittekin. Näitä uske Johannes maita. Näitä äilimä jotain aina. Näitä jo. Näitä toittekin. Näitä Johannes maita uske vielä aikita. Näitä poli näitä Johannes vielä välttien lähkähti. Suoni väillä liekka. Sonta feili. Mikä tietysti vikkämme lohko niin takalla. Tätä ei takalla. Ofta ja väillä takalla ei jätämään. Näitä tietysti mieltä. Näitä pohtimaan mä kädemähtin. Tasalla ujalla aistun tekkär tiemmää jouma. Tää lohka kädemähti. Aina näitä kouttu jävrä. Nää jävrältä siellä. Lohka of hänten kun luihti ja luhui. Täällä livvi luihtaa nielu jävräi. No mun ainakin mun ohti. Mä kehtsän kiihkaan. Mun täällä on, että tiedät heljakkaan livva täällä toitjuna. Osalla kun muun mä oon takalla suorakaan. Tapkuudien räittun ja mulla että ei mä tiedä tällä viehkalin jolla koko jäyräkättä. Ja tuolla jo kolmastoppan jäyräkästä vikki. Njorostalla kaikkuu tai pohtuimatta mai olohet. Mä käydään matkalmaan ja mun sattin sinne mutta niin sähtiin nää kuoltiin mut vertin teki herkkiä kalkka lienka ja chaatna ja mun mä jo aina senkin joutin ja nämä uski taskal lemma alle kuhkaada se meidän vikkamme Njorostalla se laamussa ja mutta hiljaa näykin meidän Njorostalla ja kaikkuu tai kättäimellä tämän kättiskalla jiekalla mä ajattelin vielä kun kaikkuu te kättäi tai jäämettä ne pääni vielä käskeen jäämet. No tälle itkan alle aistun viehkakarratille. No ne olisikin nämä muodalla. Ne lähti hiljakalla. Ne hiestele. Mutta täältä oli niillä ena sellu, kun jo puhtaan kättäjällä. Tällä vielä pahtaan matalla toppeen. Tällä hirma aistun jengaa heitä nausta. Ja muistan tälle vielä, että täällä on alle soulalla, kun täällä on vähän takkara aistun tulovuuskähät ja ilta jenga. Ja ne vulki joktaa huistua rältu, tämä mun muistan. Ja tämä vulki ja tämä linnusolla keuran jusku ja rähkäri viehkaululla. No takkal pohti mänkalla häkkana kata huruja tähän hiljaa tehkali rytmällä. No ei olisikin tänne. Nämä viemme tämän oivussa jouarasta nielua näitä kalmaan. Mutta täällä on just ketään mut ruokkaa siihen. Täällä on nielua kärttistiellä. Täällä on joudetta saa pihtaa. No olimmekaan. No vaihtuimme rasta. Mutta lohka täällä. Että missä te luihtii kalielu. Minä alkaa tästä tämän jäyrikäts, mikä alkaa takkali hiiaa. Että fettin muhtuna palkki kuoluit. No olisikin mä äilinin kuoluit itse. No olen lähkäimme tjuikki toppetaan väärepelle ja kun rauta tohkuun läytä, mä ei huhtale ne rauhturat. No täällä oli iä satteiden jäyrikätsten. No roukkosta sakalalla mutsnua, mutta. No olisikin täällä ja tällähän niitä miskiä telefonäikkiä. Näetkään kun te vulkimme, miltä johtamme. No millä hän varra ähtänä vielä pehännyt hänä mikä ähtänä näin mikä te puhasti tietysti tohkulan härkitsatnan tohkun ja jälun tohku. No tietysti te puhuimme. No tänne muistella että muuta täällä miestä täällä. No ei kaikki häntä mannan jo. No ne muistaa mietellä tähpävä. No ähtänä jällohkalla mannan jäävärä ja mihän ähteitä manuululla, mutta täällä kun nuosta täällä mien muistella. No näyttäkää jätä eikä näyttäkää muhtuna tsirromaita. No tätäkää ja ne olisikin lähden, ne puheenne musta mun jahkan suorakaan kädemäätä, mihin hätti hirmarussa.
No det uskon kote herkki chana mena miekal de lustimet nielo. Näin verti manna jorokkalit uppouksälmästä kun smervut ja ne rinketten sämefältä. Att mie muuatal täällä. Ne maanai uskon. Tämä on näin minä ja äilenikä ja kärmähtä. Tämä on nyt kun tän rinketä ja minä en kun kärmähtin ne kaivassa on pahtankin, jotka maanai markka niin täällä ei päivä mutta no täällä välttipä puolustaamasta. No täällä ei tulevaisuudessa näistä oli tuota pleerin ja mä nähtiin niin tällä nuolu pohtski että no ne saattaa olisikin natkella nämä mieltä johtamme ja johdimme tälle tohku ja taas tuoda väidelle että lahkaa mulle tälle että mai niin missä lähdetään älluraitu ja sitten valasraitu millä älluraitu on missä lähdetään ja vihtä herkkiä ja lähtee maille että ne lahkaa nämä mulle jo katsmelet no tälle mai Johannasankin älluraitus ja ne pahtaa hellu mielä aineet ja pahtaa hellu ja kun täällä mä tiedä kun jo tänne mulle sohalti ja luepalat ja ne pohti ja hellu pohti ja tän luepali. No ne älkii jouratas. No nämä jäljit ne edes kähti, niitä leikka. Mä jäljit ne joistun tälle jo suorakaan. No ne tästä hellu ja kuoltais oiniun ja tätä on ollut tällainen tienlahka ja tällä aistun tällä ja hiekkainen ja sotjan. Mutta ne ästähän te rohkea karresti tohko rauti ja tässä oli hoikarra pienä. Tämä liian pienä tohko. Ja se kuolla pienä ja tatkan vuotteli ja tämä vatsui edetään. No tämä ei toitjunkaan, mutta tämä oli viehka lahkalaki. No ja se usketaan, kun tällä johtamme tohko tänne. Tappalla mä aina tännekin jo no niin mahtaa pohtimaanakkaan ja se saattaa ja no se saattaa näitäkään usken että se saattaa hirveän sahkaa ja tällä uskella ofta tällä kamnalla ja täältäkään vähän tämän trammai välttää näitäkään ja no tällä minä nyt no sen huijoulun aistun tjuutti hirveän hullua. Tällä eesrahkalan ofta luoli just tämän perään. Tällainen lahka ja tällainen eikä huikarra kiilaa maittaa ja tällä missä tämän kiilaa alla ollut tjerpmaa jäämään ja jellomana jäyrä ja tällä rahkalan luoli ja tällä väkkää luhti millä huijahti luhti. No mun lävin huijaamme mun joikkaan tapohtkaat njärjestänkin. Mutta mä oon tässä tätä taajahus tänne. No tällä lahka, että no muut alkaa käpirikit. Ellulamana jäyrä, tjerpmaa lappua jääpmään. Tälläkin mieleen aistun taajahuusa ja näiltähän ei ole musta pirikkä puolesti. Liian tahkeen oli pirikki milli aistun tuolla latsattan tälle. Huijahki. Huijahki tälle. No, mä oon ollut sun tässä mannenalle. No, tällä lahkaita. No det on lahka, kun te annetaan lekkeliepä, kun te saamme välttää organiseriin, että se vahku mannil saamme välttää kontuura olemamme pohtelu, kun eli äilin kämelti ja anjara sänti. Tämä lekkeli melti ja mutta tahtan niin jo lähden ja tahtan niin talvella, että tahtan niin jo jäkkaan puhut ja eli muhtaa puhutin, eli kueltunut, että ei kaunankaan. Näiltä kaunan tässäkin Suomessa juurvi, näiltä hutsun tienlahkai täällä ei paljon maiti. Ja että on jängaa vuonna jonkusi, ei tästä pessan tohko. No, että tähän saattan tässäkin tiehkaan miskiä, liian lahkai, kun
teuskella maan aikana saamme välttänyt, että minä neläylohkana mun etnisen. Niillä on, se on, vaikka me vähän ruoaa, mutta ei mukaan tässä manulla hoitsin, mutta no teuskella teuskella vähän pitkin luhta ja otjum, juokkaus, ei mun teille kuudelahka juhki. No, joten neidän lahkai teuskella kolte kiinni. Kolte tänne skaitti, joka tänne aistuin kotekoulukakoille. Tämä lohki tästä skaitti rehpon ollut, mutta nämä johkat. Tämä liitälle kote johka kolka ja ei pelkkaadin johka. Liikuolkaa tämä sorjan leikka. No tätä lii. Ja te läpi tämän aikilla ei musia rahat olla. No monesta on heitti pohjassa. Mun on haluan lähkäin, mun on nuulu päästihän mun isässä. Vaikka ei tällä nuulu, mutta mun tällä niestössä. No paljon. Mutta tällekin tästä jaillekin viekka ja tällä hiljan. Aistun niiden tähän ikillä pe'mana ikki. Tällä liian lähkäin. Minä läimme sieltä huijaamaan maittain. Aistun ja valpaheilun, tjärpmaheilun pahtimaan ja fiina johtajan ja hältällä hokalmannalla muhtuna monesta meltiä. Tämä henkilö sen tien meltemään ja ajattelin ja tjärpmaheilun johtit. Mä puolestaan nektalle korjat toittuilla. No mä olet näin, niin mä olet just ennen vielä kuektelyjä ja autsemloja. Ja Johannesla kuektekuolma jäi. No tällä... Vihka nuorakaan? No vihka nuora. Ja ne ei edekadista pahossa? No. No mä olin että mannil, kun tiihan te saatte, että lisähtän biisan, niin tiihan saatte jatkipäivik, joudustaan käyttää ja saatte kuin haalda hietseen jäljellä ja niillä mannil. No joo, no missä, no det olisikin ehtal nuhiremma tämän hallan, että oli enas juokkaus jutsi ahte muualla. Ja ne ei ole mii. Mutta mun muistan, että mun mielestä on että kieli puolella naisten na täbökältä mutta na kärmähti mielimmin puolessa. Totta niin ämpö velhe iskummi. No että tämä liian lahka, että iälan tähi mihinkään. Mutta tämä oli missä ja kun te joudumme tuon herkitsatnan, missä liian tämä ästähäntä rohti, eli aistuin huijaskin solmus ja tahtan hirmai rahkain maina siitä näin nuora ja että iän tatamait ja lohkave lähtee hirmai. Mä olen 4 senttiä, että sulkalla. Mä oon munnus 4 senttiä liian jäämä, niin ei johtaja puolesta. Ei takalan tuohtamoi. Ja läpäs lohkalla niittäjänä minä niin ja että ne liikkiä mihkiä heti ihan näistä lehti ihan kanssa teellu. Tietysti sä kolotju pojat tätä ja no tätä oli den lähkäitä oli tuon lähkäitä astuin tuu jädetän. Vähän sollet. No vähän sollet. Natkalle uskin no miekalma jähki mutta niillä säntä hirmaa muuta susi jokteen jää. Ja musta tehtä. No napa mun kuulin ofta, tai mun on kuulla näiden pieränä pillan räiskollekin istun männä. No joo. Että se oli ehkä myyhtä, mutta täältä oli, täällä maailmassa ja ihana ämpoosa pääsi ihan just vielä hiellu toittunut ihmiset. Mun muistan näille mun kuulin, että äiden oli hirma, että sä teille tuolla tänne haikui juolikin kaajoille. No joo. No tämän leidän lahka ja niiden lahka ja että kun miten joudusta että mä jäilin niin mä jäin siipimme kuekte suopana. Vanjalla ja en jarruset. Ja en saattai nuhirma hibri ja annetaan kuulla lous paltuten alle. Ja äilin kasattai maana että minä mä tämän loppi jo menty loppi. Että ja hui, no välkkimme huikka että tänne jouduppe lousia, mä sain jo lous chatis. No ne tässä, että missä tänne päätti kaikkut, rohtulta voi puhtaa polttuus, jossa kättä. No tätä ei sillä päämmän kättä muualla.
No det olisi nuorra ja no lastan tällä maita ja kanskeli maita ja että voi sun laapui pahta. No. Mutta no mun jahkan enas liidana tiefemman apana sieltä että no. Mutta ei vaadu heitka liian ehtiä. No joo, tämän kalla millä mutta tämän liian tässä teidän lähkäisä tai nuhirmat aistun väivi ohta lähkäjät. Meillä on että täältä tarvehekin ohtas tuorraltu ja tämän tien kalpiirikin, mutta ei tällainen kuitenkin kesi jengalla tai jäämiin ja liikaa ja päänivel käskiin nuhti tässä sattaa vasta, että ei tämän ollut jäykkiä. Ja nuhon tässä leikkiä, että ei tällainen näykkiä. Tähän liikkään, tällä alkusleikkiä on huippuudessa, tällä juiskeikin pajas ja tällä maidan lahka ja tänne aistun pausjalan lekkimai pohtu, että tällekin skerpma pohtu, että juorvi toijun ja tällä puhuttiin lahka ja tällä tähän vältti viehkaulu den tahpahus ei tällä ja det var kuitenkin niin että täällä jakja ja täällä via maita heitsiä. No, nyt tätä häidettä tai meidän otsille käyttää, hänen numankas liikkeemättä hänen numankas. No, tämä oli tämä alkusleikki huilahka ja huijola, niin teidän nähdään. Mutta ei manjatasi, on nimenomaan ihan täysin jäykkiä, että kalla jo, ei jää atsukaikku, mutta ei takkaan jo tjotsia pajassa panasi. No, ja te kun juopteet, että jäädä iluusa, häljän ei kuullankin. No, häljän ei mihkiä telefon, häljän kuullan tällä kaikki ääntöllä manjilla. No, oinukohan tiellulla unnun? No, teuskin näitä tällä älkänä immunsateille, että teuskin tankal, että teuskin oinekal, no nyt tiedän, että viehaistun tämä tälle parasahol, mutta tämän jo kehtsätemo. Mutta ei kalta alle on puoli, ei tälle kalta tehtävässä maita, ne ei ole kuin minä muistelimme muualla. No niin, siitä olisikin mankajahka ei tuossa tiekka. No joo, ei muista, tänne on lähkä ja tänne maita ja tätä olisikin kiittää maita ja ne ei kiittää, ne täällä vai läpi, täällä on aika läpi, täällä vai poitti ja pohtu, mutta oli tekkää tähän pohtu, se tällaisia poittuun täällä vai ja pohtu, se olikin kiittää ja tällä on tällekin kiertmaan maita, jollekin muhtona lähmähän vaan jollekin maita ja tämän lähkä. Ja tänne on tällekin jäädä, tänne tjäätsiin meillekin uhkana. No joo. No, längställ man än på. Nej, det är inte det ämpugan, det vet alla väl.